hei, mä haluan nyt, kun meillä tässä lähenee loppu. Jokaisella meistä se tulee. Niin, mä haluan esitellä mun ihanan orkesterin. Niin! Ne on soittanut tänään aivan eri hyvin. Passoa. Ei täällä pitää pärinää tuu. Kato, mikä tää on? Se on syntikka. Okei, se olikin syntikka. Bassoa ja syntikkaa soittaa Matias Heinonen. Rumpuja soittaa Lari Silva. Kitaraa soittaa Sampo Kylmänen. Ja viulua soittaa Aksel Liljumaa. Sait pienen mylvinen aikaan. Ja pianoa meillä soittaa nuori Seppo Hovi. Eli Severi Olli. Mä mieleen, että tietääkö sen nuori Loirilla ollut? Ei. Mä varmasti miettii, miten hirveät koostat. Sä näytit nuorelta se poltaa. Mä omistan sen sulle. Se ei kyllä liity mitenkään muuhun, enkä mä voi omistaa sitä kellekään. Mut hei, mä haluan tavata teidät, koska me ollaan nyt oltu täällä silleen mun mielestä käytännössä ystävystytty. Jonkin asteen Tinder-matcheja ehkä ollaan kaikki, kun oikein silmiin katsotaan. Shrekin kanssa ainakin. Noniin. Niin. Kun mä laskin kolmeen, niin huutakaa teidän oma nimi. Shrek voi vihdoin paljastautua, jos hän haluaa. Nyt kaikki on tarkkaana. Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? Kaikki katsotaan sua. Okei, ootteko te valmiita? Hyvä. 1, 2, 3. Se on turkulainen ajanotto. No? Mitä, Matias? Hei, Heinonen. Mikä sun MB on tästä niin kuin äänen voimakkuudesta? Sanot sä, että yritys ei riitä. Okei, eli mitä sä neuvot? No voitte vaikka miettiä toista Matia Tepon keikalla. Okei, huutakaa niin kovaa, että toista Matia Tepon keikalla. Voitte myös valita. Hei, tehdäänkin silleen. Ei vitsi, nyt lähteekin kuule. Turkulainen Kimble käyntiin. Voidaanko tehdä silleen, että älkää huutako omaa nimeä. Sovitaan, että me tunnetaan jo. Te saatte valita, huudatteko sitä Matti vai Teppo. Mut huutakaa kaikki niin kovaa, kun te pystytte. Ja yrittäkää silleen, että siitä tulee semmonen po-aata. Okei, kokeillaan. Noniin, Matti vai Teppo, ootteko te valinnut? Sitten jos joku haluaa olla silleen ihan niinku ekstra erilainen nuori, niin se voi huutaa Seppo. Mut muuten, Matti ja Teppo. Okei, ollaanko valmiita? Jännittää! Mitä sä aiot, Matti, jos huutaa? Noniin, 1, 2, 3. Kiitos! Tää oli oudoita ikinä. Hei, kiitos Matti ja Teppo, että olette tullut tänne tänään. Mulla on ollut ihanaa. Mä oon ihan super pahoillani, koska mulla on lähtenyt aivan siis hanskasta kaikki tänään. Mut semmoista välillä on, kun Turkuun astuu. Kiitos tästä ihanasta illasta, turkulaiset ystävät. On viimeisen biisin aika. Mä oon Ben. Ja hän on Frida. Osaatko sä laulaa? Se menee näin. Sitä pistettä,
vähän niin kuin sun hetken karkasi vaan käsistä. Thank you.